Tässä kuvausta Jenkki auton kytkemisestä vesi- ja viemärijärjestelmiin ja sähköjärjestelmään. Tässä on raikasvesisysteemi painevedellä ja tähän saa sitten laitettua, jos on pelkästään letkulla täytettyä, mutta nyt siinä on painevesi päällä. Täällä sitten on jätevesijärjestelmä ja sillä lailla, että sekä WC että harmaa vesi on kytketty samaan putkeen ja se putki sitten vie suoraan tonne kaivoon. Täältä sitten löytyy raikkaan vesijärjestelmän toinen pää. No, täytyy vaan hirveän tiukkaa kytkeä kiinni, muuten kyllä kastuu kytkiä. Ja täältä sitten löytyy suora putki tonne. Sähköjärjestelmä on mielenkiintoinen siinä mielessä, että se on täällä näin tällaisen tolpan päässä. Ja täällä ei siis autoon laiteta mitään keloja, vaan johto tulee suoraan tuolta auton kyljestä. Se on riittävän pitkä. Ja ilmeisesti täällä on standardin mukaan myöskin aina nämä kaikki hommat tällä auton vasemmalla kyljellä. Jolloin kun auto pannaan tänne parkkiin, niin nämä löytyy sitten aina tältä samalta puolelta. Mutta toki nämä johdot kyllä riittää myöskin toiselle puolelle, mutta näin se näyttää nyt olevan, että täällä on kaikissa vasemmalla kyljellä nämä jutut. Semmoinen systeemi.